Mersun kanssa tämä talvi ei ole todellakaan lähtenyt kauhean hyvin käyntiin, eli syystä tai toista tämä apukuskin puoleinen takarengas niin vuotaa, eli tyhjenee tässä pikkuhiljaa, niin tänään täytyisi ottaa toi pyörä tuosta pois ja katsoa, että mistä se vuotaa, ja sitten jos se vuoto paikallistetaan, niin paikataan se mikäli mahdollista. Mä oon sieltä nyt alustavasti jo nää löystänyt täältä nämä pultit, ne pyörii näin, ja nyt on siellä nosturin tassut alla, eli voidaan heittää nosturiin vaan virrat päälle ja testata, että joskus se saatais nostettua tästä, eipä lähtenytkään virrat päälle, onks mulla täällä joku väärä kone kiinni. Nyt pitäisi vähän helpottaa hommaa, kun on virra päällä. Eli nyt syttyy valo tonne. Katsotaan, kun nostetaan mersua vähän ylös. Näin. Ja siihen ensimmäisen lukon varaan tällä tavalla. Ja nyt voikin napata sieltä renkaan sitten pois. Ja voidaan alkaa tutkia, että olisiko siellä joku ruuvi tai joku. Pitäisi jostakin hommata semmoset niin ihan viralliset rengashylsyt, niin helpottaisi vähän hommaa, niin voisi tuolla niin mutterin vääntäjällä irrottaa täältä nämä renkaat. Menee se täällä Mersu omallakin työkalulla. Ja sitä mä kanssa mietin, että onko vähän liian lyhyet pultit tälle renkaalle. Että en sit tiedä, kattokaa, tää on näin lyhyt. Että onko toi nyt ihan kauhean turvallista. No ennen sieltä ainakaan mihinkään löystynyt tai tippunut, mutta voisi olla melkein vähän pidemmät pultit, niin pysyy sitten varmasti ja helpottaisi vähän ehkä asentamista. Napataan sieltä vaan rengas irti tällä tavalla ja aletaan ihmettelemään, että mistä sieltä kenties löytyisi sitten jonkinlainen pikapaikka. Käytetään siis tähänkin ihan perinteistä kikkaa, eli mulla on täällä vaan saippua vettä pullossa. Ja katsotaan, josko tätä saa suihkittua tänne. Eli kyllä mä luulen, että se alkaa kuplia jossain kohin, kun on tarpeeksi saippua vettä. Siinä on nyt aika hyvin saippua vettä suihkuteltu ja sieltä ei oikein mistään löytynyt vuotoa, paitsi sitten. Kattokaas. Täällä on siis vanne ihan selkeästi mutkalla tosta, kun näkyy videollakin. Niin se vuotaa täältä välistä. Ja edellinen omistaja ei ole joko tiennyt tai ei ole sanonut asiasta mitään, mutta näähän renkaat tai vanteet on vuotanut niin kauan, kun nämä on mulla tässä Mersussa ollut. Eli sen joku pari viikkoa tai kuukauden. Et alkuus oli vähän hidasta, niin mä en tiedä, että onks mä sitten itse vetänyt tää johonkin mökkitieltä tai jossakin, mutta toi ei näytänyt kauhean hyvältä. Eli sieltä se koko ajan kuplii lisää, niin siellähän se meidän vuotopaikka kuulkaas on. Nyt täytyy vähän googletella, että mitä maksaa, jos tää sen vanteen vielä korjautettavaksi. Tai vaihtoehtoisesti, että mistä tällaisen uuden vanteen sais. En tiedä yhtään, mitä tämmönen tarvikevanne maksaa, mutta no, tiedätte kyllä, se on aika oma hommansa lähtee yhtä vannetta ostamaan ja ei vittis koko sarjaa hommata. Tätä nyt ei vittis kauheasti kuvata, me enää lähdettiin vähän pelle pelottamalla kokeilemaan. Eli kuumalla puhaltamalla ihan täysiä vaan ja vähän kun napottelee vasaralla, niin kyllä se siis sitten lähtee, kuulkaa suoristuu. Näyttää paljon paremmalta. Uusi vanne on 100 euroa, niin kannattaahan tää nyt kokeilla korjata alkuun, että joskus on taas jotenkin suorassa. Kerro lyhykäisyys, että mitäs täällä Mersun vanteella on tehty? No mä vähän lämmitin tuossa kuuma ilman puhaltimella sitä ja sitten paukutin hieno säätelekalla tällä suoraksi. Nyt se pitää ilmaa taas. Ja siis kattokaa, ei se nyt kauhean rumakaan oo, mutta säästi just 100 euroa. Et katsottiin, että tämmönen rengas olisi ollut, tai vanne, onko sitä desentti vai mikä tää on, niin tää olisi ollut 100 euroa. Mutta korjaus oli tasan 0 euroa. Ja nyt pysyy ilmat sisällä. Vai pysyykö? Kyllä ne pysyy. Kyllä ne pysyy. Hän kävi nyt sillain siis, että tää videon kuvaaminen vähän nyt jäi. Eli oltiin niin työn touhussa siinä. Mut kattokaa, ihan oikeesti. Kaveri keksi, että kuumaan puhaltimella, kun vanteen lämmittää kuumaksi, sitten vaan vasaralla naputtelee, niin tulee tosi hyvä. Ja niin kuin huomaatte, ei muuten vuoda enää sitten pätkän vertaa. Se on 2,5 paaria painetta renkaassa ja se on aivan 5/5. Tällä tavalla säästettiin 100 euroa, eli uusi tarvikevanne olisi ollut 100 euroa, 110 euroa, mitä katsottiin. Mutta kannatti sen kokeilla ilmaiseksi korjata. En mä usko, että tää mitenkään kauheasti tästä nyt heiluu, että vähän se on pientä jälkeen, mutta se jää onneksi sisäpuolelle. Jos se täytyy tasapainottaa, niin sit se täytyy tehdä sillä lailla, mutta kyllä mä uskoisin, että se on parempi kuin lähtötilanteessa. Rengas on nyt ihan viimeisen päällä kondiksessa tai vanne. Heitetään se vaan autoon takaisin ja sitten voidaan alkaa pikkuhiljaa pistää videoustia purkkiin.